Torstai-aamu, kello on vähän yli 8. Edelleenkin Juha Vuorinen loistaa poissaolollaan, mutta saat Juha tällä hetkellä missä? Siis ihan tässä Lahden poliisiasemalla. Siellä oli viikonloppuna Lahdessa ollut aika mielenkiintoinen ravintolashow. Mä ajattelin, että kun sä oot 4 lapsen isä, niin etän sä oot tää Mr. Daddy, joka on niin kuin noussut esiin nyt tän. Onko se nyt pakko tähän näin ottaa sitten esiin, mutta näinhän tässä nyt kävi. Kerro nyt, että oliko siinä aktia vai vain ja ainoastaan oraliseksiä? Siinä oli vain minun puolelta aktia. ei tää yleisöstä väkisin nostettu sylitanssia, niin hän ei ollut siinä niinku aktis mukana, mutta minä olin. Okei, no mutta vähän olinkin Mr. Daddy. Ai kun tää kuulostaa hyvältä, hei. Mitä? Mut hei, tänään on torstai, tänään on hernekeittopäivä. Ja tästä tulikin mieleeni tämän viikon rehevä 4D-dokumentti, joka tuli tiistai-iltana, jossa puhuttiin pieremisestä. Olihan koomista katsottavaa. Mun suosikkohta oli se, kun se yksi näistä naisista, joka tästä pienestä, mä en tiedä, voiko sitä kutsua niin kuin, että onko se ongelma, koska piereminenhän on hauskaa, niin sille itse pieriölle kuin läsnäolijoille. Kyllä, ja varsinkin se yksi kameramies, niin hän tuntui kovasti tykkäävän siitä hommasta. Joo, niin tämä yksi nainen, joka oli sovittanut sitä morsiuspukua ja heitti sitten sinne fyllingin alle semmoisen aika pitkän ja tasapaksun leijan, niin siinä kohtaa, kun tämä pukusuunnittelija ryömi sinne hameen alle laittamaan ja mittaamaan, niin mä luulen, että hän muistaa tämän mittaussession ikuisesti. Tai mietipä sitä kaveria, joka hääjuhlassa lähtee hakemaan sitä morsiamen hoikasta reidestä, tässä tapauksessa hyvin hoikasta reidestä, sitä nauhaa hampaan sieltä yhtäkkiä ruskea myssy päähän, niin sieltä hän on taju pois kuule. Mutta mä todella odotin, että siinä ohjelmassa olisi tullut, kun tässä nyt oli kuitenkin tämä morsian, jolla oli tosiaan pieremisen kanssa ongelmia, että häntä eniten jännitti siinä naimisiin menemisessä se, että pystyykö hän noin 2 tuntia pieremättä, eikä pystynyt. Niin mä olisin odottanut, että tähän olisi tullut tähän ohjelman lopuksi tämmöinen, mun mielestä ehkä tässä tapauksessa sana potpuri on aika kuvaava, että olisi tullut siitä hääyöstä tämmöinen kuva potpuri. Se oli aika hauskaa englannin kielen käyttöä. Siinähän tämä naisen aviomies kertoi, että hän oli siis suorittanut siinä oraalista tyydytystä rouvalle, ja rouva oli siinä sitten heittänyt vähän raitista ilmaa sinne alakertaan. Niin tämä mies käytti tämmöistä englanninkielistä sanaa, kun hän joutui perääntymään. Joo, mä luulen, että tässä kohti, niin kuin hän sanoi, että hän otti semmoisen 5-10 minuutin hengähdystauon. Se on kyllä ollut melko, niin kun tämä neitokainen, niin kun hän päästi, niin ei ollut mitään ihan pikku tsuhnuja, vaan sieltä tuli. Mutta mitä seikkaat onko siitä ihan kättä väännetty, että onko hääyön koktailiin kuulunut 6-9 vai ei? Et luuletko, että se on ihan avioehtoon kirjattu, että jos suostut, että ei 6-9, niin saat kaikki omaisuudet eron hetkellä. Oliko siinä sun mielestä mitään hauskaa, että kun tämä dokumentti tuli tiistaina, niin keskiviikkona luki lehdessä kissan kokoisilla kirjaimilla, ei Riitta Korhola oli tukehtua. Oli hauskaa, mutta sitäkin muuten kovasti nauraskelin, kun sitten kun tämä häätilaisuus oli ohi, niin tämä pariskuntahan meni sitten sinne nautiskelemaan sinne kirkon pihalla sinne penkille ja käytti tämmöistä termiä, olikohan se sitten vähän niin kuin hääyötä ennakoida, että nyt tuli munhapieru. Joo, siis tämähän kyllä voi taivaan vallat. Siis mulla vähän herää kysymys, mitä pitää ihmiselle tapahtua, että ylipäänsä suostuu menemään tämmöiseen 4D-dokumenttiin millään tavalla mukaan? Niin, Juha, niin. En tiedä. Mä muuten pelottelin vaimoani tuossa sen ohjelman jälkeen. Mä sanoin, että mitä sanot, että jos jonain päivänä niin paat telkkarin päälle, niin sieltä tulee seuraavaksi vuorossa 4D-dokumentti. Vieraana Juha Vuorinen koti-isästä miesvuoraksi. Ja takaisin. Joo. Yksi asia muuten siinä ohjelmassa, mikä mua arvelutti kovasti, kun siinähän on yksi pariskunta, jolla molemmilla oli nähtävästi tämä pieremisongelma. Ja he olivat jonkun tämmöisen pieremisvaivasten nettipalstan kautta löytäneetkin toisensa. Joo. Niin tuli vaan mieleen, että onko se sitten tämmöisen ihmiselle, jotka on niinku piripintaan täynnä peräilmaa, niin onko se ekoilitreffeille ihan fiksuin paikka, niin keilarata. Että lähetäis
lähdetään keilaamaan, koska kyllä ainakin mulla siinä vaiheessa, kun mä sitä palloa lähden viskaamaan sinne, niin kyllä noi persposket huutaa hoosiannaa ilman peräilmavaivaakin, että... Mun kaveri muuten heitti tekstiviestin kesken sen ohjelman, jossa hän sanoi, että siinä vaiheessa, kun tuli tämä rugby-joukkueessa riehuva kaasusäiliö, joka oli naimisiin menossa, että jos hänen kanssaan joutuisi hissi menisi jumiin, niin sanoi, että tulisi kyllä hyvin äkkiä hakattua se kännykkä täyteen sitä otikseen sitä päivystysnumeroa. Että siinä voisi olla melkoinen kiire, mutta kyllä siis kerta kaikkiaan, että miten se voikin olla toi ihmisen peräaukkoon liittyvät odottamattomat tapahtumat, niin ne on kyllä, niin kuin, en mä tiedä mikä niissä, mutta ne vaan naurattaa. Et mä oon niin kuin pikkupoikana kuullut esimerkiksi tämän klassisen vitsin ensimmäisen kerran, ja nyt mä oon kuullut siitä niin kuin satoja eri variaatioita. Kerron sen nyt vielä kaikesta huolimatta sinullekin, jos et sattumalta olisi sitä kuullut, mutta vähän veikkaan, että olet, mutta luultavasti kuitenkin vähän kikantot tälle. Eli tilannehän oli se, että miehen siitin oli johonkin purkinava ja tehosekotin myllyyn niin puhoutunut, jonka jälkeen hän menee lääkärin ja sanoi, että nyt on tämmöinen vaiva, ja vaivastahan tässä eittämättä voidaan molemmat puhua, eikö voidakin? Voidaan. Joo, no nyt on intialainen lääkäri kyseessä, joka on sitten opiskellut ja valmistunut Intiassa, ja siellä ollaan sitten tehty vähän toisella tavalla näitä työharjoituksia, jolloin hän oli sitten opiskellut ompelemalla norsun kärsästä tällaisen miehen jatkeen. Ja edelleen mä korostan tässä vaiheessa, hyvät kuuntelijat, että kyseessä on siis vanha vitsi, kulunut vitsi, mutta se vaan jaksaa naurattaa. Ja nyt sitten tämä herra oli ollut siellä hoidossa ja tulee sieltä operaatiosta menossa maksamaan, ja tämä hyvin viehättävä tämmöinen hoitajakeskus kysyy, että no menikö kaikki hyvin? Että joo, kiitos, meni joo. Ja yhtäkkiä siinä on sitten siinä on kahvitassia ja on jotain nisupullaa sun muuta. Ja mitä tapahtuu? Sieltä kalsareista tulee tämä uunituore kärsämulkku. Siappaa naps siitä pullavarista niin yhden pullan ja sulloo sen sinne housuihin. Jonka jälkeen tämä nainen on niin kuin vähän haltioitunut, että hei, toi oli, vau, wow, toi oli makea, mitä, näytä uudestaan. Jonka tämä mies sanoi, että en mä voi, koska mun peräaukku ei mahdu toista pulloa.